Oliko tuttu koira vai tuliko yllätyksiä? Aika semmoinen, mä ajattelinkin. Että... Vähän pikkusen apaattinen, niin kuin ajattelinkin. Niin. Vähän pleku. Niin. Joo, ei mitään. Se, mitä me saatiin tänne, niin toimintakyky, se rohkeus, itsenäinen rohkeus. Hieman rauhaton. Tuolla temperamentilla ei hirveän paljon enempää. No, sitten oikeastaan voi sanoa, että jos joku saa tuollaisella temperamentilla kakkosen hermoa, niin on enemmän poikkeus, mutta justiin tuo seinästä. Siinä sitten täytyy sanoa, että ei pääse tästä seinästä. Itse kelkalla se tosiaan, että se nollaan hermo palautuu siitä, että sen ei tarvitse tehdä kulkaa. Se on hyvin, hyvin toiminut. Saalisärsyke tai mikä ärsyke se sinne nyt tunteisiin meneekin sinne kertoo, että se loppuu, niin se pystyy myös sitten ollaan, että se haistaa, että sen tarvitsee jäädä niin kuin vettimään. Siinä se toimii hyvin. Mutta sitten tosiaan tuo yksin jääminen on vähän semmoinen. Temperamentti plus yksi, erittäin vilkas. Kerkee sählätä ja säätää kaikkea. Ja tosiaan niin kuin noissa hyökkäyksissä, niin hankala keskittyä sitten siihen asiaan. Kelppaan se pystyy kyllä kohdentamaan, se on sen verran voimakas ärsyke sinne, että se pystyy kohdentamaan. Kohuus plus 3 kohtuullisen kova, ei se tuolla pimeessä, niin ei se ole se. Heitetään vähän ämpärillä, koska ei se näistä ollut niin kuin millaisinkään tuosta haalarista. Kun menee haistaa ja katsoo se haalari ja kelkan suhteen kaikki ok ja näin, mutta sen takia kolistellaan tuolla pimeessä, niin ei se siitä ämpäristä välillä. Se käy katsoo sen ämpäri ja sitten toivuu kaikkea muuta. Se, että se ei löydä sua sen nopeammin, niin ei johtunut siitä, että se olisi siihen ämpärin jäänyt ja se olisi ollut pehmoittavaa. Se on vähän muuta sitten se. Hyvältä tuolle luokse poistava avoin silmä. Ja ainoa, mikä pikkasen pienen antaa miinusta täällä on toi puolustus on haluton, mutta 154 pistettä.